Matagalpassa Nicaraguassa aurinko on noussut jo 5 jälkeen aamulla ja silloin on herännyt myös 12-vuotias Rebecca. Joka aamu ennen kouluun lähtöä hän auttaa kotitöissä äitiään Amy Sunildaa. Aamuvarhaisella he kävelevät bussipysäkille, josta jatkavat matkaa bussilla kouluun ja töihin. Kuudesluokkalaiset opiskelevat Ruben Darion koulussa aamuisin 7–12. Koulun jälkeen Rebecca jatkaa päivänsä auttamalla äitiään myyntikojulla, josta perhe saa vähäiset tulonsa. Rebecca on yksi Matagalpassa toimivan lastenkeskus Las Hormiguitasin pikkumuurahaisista, eli lapsista, jotka olosuhteiden pakosta tekevät töitä koulunkäynnin lisäksi. Myyntikojulta Rebecca kävelee Las Hormiguitasiin, jossa hän tekee iltapäivän aikana läksynsä, osallistuu työpajoihin, ohjattuun toimintaan tai rauhoittuu satunurkkauksessa. Lastenkeskus Las Hormiguitas perustettiin auttamaan kadulla työskenteleviä lapsia. Rouva Emilia Matus Orellano tiesi, että useat lapset tekevät töitä päivät pitkät syömättä ja alkoi jakaa lapsille ruokaa. Vähältä keittiön ympärille kehitettiin muita toimintoja tukemaan lasten kehitystä, kuten tukiopetusta ja erilaisia harrasteita. Varojen vähyydestä johtuen ruoan jakamisesta on aikojen saatossa jouduttu luopumaan. Nykyisin Las Hormiguitas etsii määrätietoisesti kadulla työskenteleviä lapsia ja yrittää saada heidät käymään koulua säännöllisesti. Työtä tehdään aktiivisesti myös vanhempien, yleensä tosin vain äitien suuntaan, jotta lasten koulunkäynnin tärkeys ymmärrettäisiin perheissä. Monessa tapauksessa nämä lapset tulevat eroperheistä, joissa väkivalta on tai on ollut läsnä. Kehittyvissä maissa koulutus on nykyään lähes ainoa tie ulos köyhyyden kierteestä. Koulutus antaa tarpeellisia välineitä parempaan tulevaisuuteen ja sen suunnitteluun. Jos peruskoulu jää kesken, näitä välineitä on myöhemmin vaikea hankkia. Myös YK:n lasten oikeuksien sopimus tunnustaa koulutuksen tärkeyden. Koulutus on avain tulevaisuuteen. Jokaisella lapsella tulisi olla myös oikeus turvalliseen kasvuympäristöön ja sellaiseen lapsuuteen, joka sisältää leikkiä ja luovuutta. Lapsi, joka työskentelee kadulla, kohtaa vähättelyä, alentavaa tai jopa vihamielistä suhtautumista aikuisten taholta. Las Hormiguitas on lapsille turvallinen paikka olla ja sen henkilökunta ja useat vapaaehtoiset ovat lapsille malleja välittävistä aikuisista. Keskus onkin hengähdyssatama usealle lapselle kiireisen päivän aikana. Liikkuvan koulun tarkoituksena on tavoittaa kaikkein vaikeimmassa asemassa olevat lapsityöläiset. Nämä lapset keräävät ruokaa ja kierrätysmateriaalia Matagalpan kaupungin kaatopaikalla, kiillottavat kenkiä kaupungin puistoissa tai yrittävät myydä erilaisia tuotteita kolikoiden toivossa. Useimmat heistä eivät käy lainkaan koulua, jotkut myös nukkuvat kadulla. Lastenkeskuksen työntekijät ja vapaaehtoiset kulkevat puistoissa ja kaatopaikalla liikkuvan koulun mukana. Liitutaulun ja erilaisten hauskojen tehtävien avulla lapsia tutustutetaan koulumaailmaan, kirjoittamisen ja lukemisen saloihin ja kerrotaan heille lastenkeskuksen tarjoamasta tuesta. Vaikka liikkuva koulu on aloittanut toimintansa vasta vuonna 2008, monet näistä lapsista ovat löytäneet tiensä lastenkeskukseen. Hekin haluavat kouluun. Oulu Matagalpa-ystävyysseura tukee Las Hormiguitasin toimintaa ja keskuksen lapsia. Seuran kautta sinulla on mahdollisuus ryhtyä kummiksi ja antaa tukesi näille pikkumuurahaisille. Henkilökohtaisena kummina tuet yksittäisen lapsen koulunkäyntiä tai vaihtoehtoisesti tuellasi voidaan hankkia koulutarvikepaketteja lapsille sekä ylläpitää ja kehittää keskuksen toimintaa. Ryhdy kummiksi! Lisätietoa kummitoiminnasta löydät Oulun Matagalpa-ystävyysseuran nettisivuilta.